Hyvää iltaa, aiheitamme tänään. Venäjä tuomittiin Tšetšenian raakuuksista. Euroopan neuvoston alainen ihmisoikeustuomioistuin antoi eilen merkittävän ennakkopäätöksen. Venäjän valtio todettiin syylliseksi nuoren tšetšeenimiehen katoamiseen ja todennäköiseen kuolemaan. Tšetšeniassa on kadonnut jäljettömiin tuhansia ihmisiä ja oikeusprosesseja Venäjää vastaan on vireillä suuri määrä. Hatzimurat Janditsevin katoaminen selvisi sattumalta, koska pidättäminen ja tappokäsky tallentuivat televisiokameroille. Eletään tammi-helmikuun vaihdetta vuonna 2000. Venäjän joukot valtaavat raskailla taisteluilla Tšetšenian pääkaupunkia Groznia. Samaan aikaan verisiä taisteluja aletaan käydä kaupungin eteläpuolella Alhankalassa. Sodan kaauksessa kuolee ja katoaa jäljettömiin lukematon määrä ihmisiä, osa sotilaita, osa jalkoihin jääneitä siviilejä. Ingusialainen Fatima Bazorkina ei ollut kuullut pojastaan Hatzimurat Jandijevista mitään moneen kuukauteen. Jandijevin kohtalo ei olisi ehkä koskaan selvinnyt, jos sattuma ei olisi puuttunut peliin. Helmikuun toinen päivä vuonna 2000 venäläinen NTV kertoi Alhankalaan taisteluista uutislähetyksessään ja näytti kuvaa venäläisten vangeiksi ottamista tšetšeneistä. Järkytys oli suuri, kun Bazorkina näki poikansa TV-ruudussa. Конечно, это был шок. Показывали его допрос с генералом, как генерал Барана его допрашивал. Канал, второй канал показали, паспорт его. Ну и среди задержанных, естественно, я узнала сына своего. Samasta tilanteesta kuvattu materiaali päätyi sittemmin myös amerikkalaisen CNN:n uutisiin hieman laajempana. Kuvassa näkyy, kuinka tunnettu venäläiskenraali Aleksandr Baranov kuulustelee maastopukuun sonnustautunutta Hatzimurat Jandijevia. Jandijev ryhtyy kiistelemään kenraalin kanssa. Kenraali raivostuu ja antaa tappokäskyn. Get him the heck out of here, he told his soldiers. Rub him out. Kill him, damn it. That's your entire order. Jandijev erotetaan muista vangeista, eikä hänestä sen koommin kuulla mitään. Järkyttynyt äiti etsi poikaansa kuukausikaupalla eri vankileireiltä ja teki katoamisesta virallisen tutkintapyynnön. На все мои запросы вначале были ответы, что задержан неизвестными людьми, поэтому они не знают. И уголовное дело не возбуждали. Televisiokuvasta voi kuitenkin päätellä, että Jandijev päätyi venäläisten käsiin ennen katoamista. Koska viranomaiset eivät suostuneet selvittämään Jandijevin katoamista, kääntyi Bazorkina lopulta Moskovassa toimivan ihmisoikeusjärjestö SRJ:n puoleen. Järjestön Moskovan toimistoa johtava norjalainen Ule Solvan kertoo, että Bazorkinan tapaus on hyvin tyypillinen Tšetšenian katoamistapaus. Useimmiten jutut eivät koskaan etene esitutkintaa pidemmälle, vaikka asianosaiset olisivat tiedossa. As far as you have investigators not even conducting the most basic investigative measures like interrogating eyewitnesses or interrogating suspects, in this case a general who they very well knew who was, I think you have to say that there is a problem of will, there's a problem of political will that the Russian government is not interested in effectively investigating these types of cases. Useiden ihmisoikeusjärjestöjen Venäjälle perustama SRJ on erikoistunut antamaan oikeusapua viranomaisten mielivallan uhreille. Järjestön avulla Fatima Bazorkina haastoi Venäjän valtion Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen Strasbourgiin. Tuomio annettiin eilen. Oikeus katsoi yksimielisesti, että Jandijev pidätettiin laittomasti ja että Venäjän valtio on vastuussa hänen kuolemastaan. Oikeus piti myös tuomittavana, että katoamista ei haluttu selvittää äidin tekemistä tutkintapyynnöistä huolimatta. Venäjän valtio tuomittiin maksamaan yli 45 000 euron korvaukset Bazorkinalle. Solvangin mukaan päätös on merkittävä, koska kyseessä on ensimmäinen kerta, kun tuomioistuin ottaa kantaa Tšetšenian katoamisiin. The Russian Human Rights Organization Memorial has estimated that since 1999 between 3,000 and 5,000 people have disappeared in Chechnya.
And there are already dozens of cases like Fatima's pending before the European Court. So what is important here is that this case will actually set a very important precedent for all these other cases. Solvangin mukaan oikeusprosessi oli hankala, koska Venäjän hallitus ei halunnut aluksi toimittaa oikeuden pyytämiä asiakirjoja. Se, onko tällä päätöksellä laajempaa merkitystä Tšetšenian ihmisoikeustilanteeseen, riippuu paljolti Euroopan neuvoston poliittisesta tahdosta. Euroopan neuvoston on valvottava tuomion täytäntöönpanoa. Mielenkiintoiseksi tilanteen tekee se, että Venäjä on juuri tällä hetkellä Euroopan neuvoston puheenjohtaja. The effect of this decision on the general human rights situation in Chechnya depends on Finland and the other member states of the Council of Europe and how they are able to require from the Russian government that it undertake effective general measures. Fatima Bazorkinalle voitto Strasbourgissa merkitsee paljon enemmän kuin pelkkä rahakorvaus. Я думала, что если я дойду до Евросуда, что все-таки чиновники какой-то ответ мне дадут на мою просьбу, на мои жалобы. Вот цель была только такая, узнать судьбу сына.